Moi Tupee. Mä teen tän videon, koska mä ehkä lupaan tuolla Beastysilla 1, 2, 3, koska muut ihmiset on pilannut sen hahmon ja silleen niin statuksen jutuilla ja viesteillä ja sit niillä kuvilla, mistä mä en tykkää enkä siedä niitä. Sit niillä asioilla, mistä en tykkää ja jutuilla ja mistä en tykkää niinku yhtään ja mulle ei ole varaa sanoa niitä tai pysty sanoa niitä. Ja sit muutenkin se on mennyt pilalle koko hahmo ja sit silleen. Ja mä haluan tehdä uuden hahmon, tai siis ne on mulla niitä hahmoja, niin niistä sitten niinku isolevullinen ja mä viedän, että mä oon isolevulla, mutta en mä vielä sitä lopaa, mutta joskus tässä sitten. Nyt vielä on teidän kiusana siellä, että joo. Mä en tiedä mikä tossa mun äänessä on silleen, että se nyt kuulostaa tältä. On se joskus ollut semmoinen pahempikin, että silleen. Tää on tämmönen pikainen video, koska ei tää anna mun kuvata semmosia pitempiä videoja. Ja sit tää niinku laki silleen, kun yrittää tehdä sen lahjan avasvidin, niin tää laki silleen hirveesti. En tiedä miksi. Ei jumittelee omituisesti. Mulla on paita päällä. Mä vaan laittoin hihat tälleen niinku tähän. Täällä on mihin tässä on hiha. Tässä toinen hiha. Kun ne vähän ahdistaa. Silleen. Ne on siinä. Ja eikä mulla tässä muuta ollutkaan, että silleen en mäkään anna tota hahmoa kellekään, enkä välitä, että se on isolla levulla, vaikka vähän tympäsee, jos mä sen lupaan, mutta en anna kenellekään, niin ihan turha pyytää sitä ja silleen mä teen siitä delete userin, että mä poistan sen ihan kokonaan, koska mä en halua, että Beastia niin kuin muokataan vääränlaiseksi ja puhutaan vääriä juttuja ja ruvetaan pihiksi sillä, niin ei. Beast on semmoinen, mikä se on, niin kuin minä. Beast on Beast. Ei mikään muu, ei mikään rumaan puhuja, ei mikään ilkeä, eikä kiusaa muita ja puolustaa toisten kuvia ja antaa silleen joskus silleen muillekin joskus erkkoja ja toikkia mut ei pyynnöstä, mutta muuten. Ja auttaa toisia ja kuuntelee toisia ja ei halua olla syrjittynä, vaikka on. Ja haluaa, että toiset ottaa hänet huomioon, eli minut huomioon ja Beastin. Ja silleen, niin en mä halua, että joku pilaa sen Beastin, eli minut, niin silleen niin kuin huonoksi, omanlaiseksi, kun Beast on nyt semmoinen, mikä se on, ja en halua, että se muokataan millään tavalla. Ja ystävällinen ja hyvä, silleen hyvä huumorintaju ja silleen. Et mä poistan sen kokonaan, että joo. Mulla on muitakin hahmoja ja niitä voi pyytää kamuksi. Silleen. Se on liian isolevullinen teille, koska te käyttäisitte sitä ihan väärin.
Ja sitten muutenkin, ei sillä levulla ole niin väliä mulle ainakaan, mutta muille on näköjään. Ja ei siitä tarvi olla kateellinen. Kyllä tekin voitte olla isoilevullisia, jos te kasvatatte sitä niin kuin esim. Puusteella ja erkkojen antamisilla, ettekä pihis niitä timuja silleen, että joo, mulla ei ole paljon timuja, vaikka olisittekin vasta ostanut timuja missään. Mä en oo silleen koskaan tehnyt, enkä tee nytkään, että ihan sama, että menneet timut. Jos te haluatte olla vaan niinku sellaisia niinku pihejä, niin se on teidän oma asia, mutta mä en oo silleen, että en antaisi vaikka oiskin yli 900 timua, niin en mä silleen niinku tee, että et saa, mulla on vähän timuja. Silleen, mutta joo, vähän sulle tästä. Moikka!